siellä isolla kaksipaikkaisella, niin kyllä se tiesä. Siis tosta on lähes tällä hetkellä. Tosta kun on tällä hetkellä lähes. Siis. Kyllä, kyllä. Ei toi. Mikään tornado. Vaikka siis onhan totta kai ne on sukua toisilleen jollain tavalla. Kyllä se nosto on. Siinä näkee tonne, miten se pyörii. Joo. Nostot yleensä pyörii. Siitä on ollut juttu, että ne pyöris mukamassa aina korjallisvoiman vaikutukset samalla. Tosi kiinnosti niin näkyy. Kyllä se näkyy. Se vielä kiemurtelee, kun tuuli on heikko ja epämääräinen. Niin tuossa näkyy tommonen hiekkavainen tonne. Niin. Joo, tosiaan harvoin näkee sen noin hyvin. Toi on kyllä siistiä. Siinä tuli oikein demonstraatio mainitsemalle jutulle. Oli vielä iso kaksipaikkainen, vaikka ei ihan niin heavy kuin se, joka meillä oli. Kohta se Reijo varmaan lähti.